Minun nimeni on Lone ja olen tuoteasiantuntija Rubin Medicalilla. Tässä videossa annan muutaman vinkin siitä milloin ja miten voit käyttää aktiivisuustilaa liikunta. 2 päivää eivät ole koskaan samanlaisia ja arjessa voi olla monenlaisia fyysisiä askareita. Se voi olla kävely- tai juoksulenkkejä, urheilutoimintaa, siivousta tai puutarhatöitä. Voi olla myös päivä, jossa olet erittäin aktiivinen työpaikallasi. Koulussa tai leikkikentällä voi olla paljon toimintaa, ja kaikki tämä voi eri tavoin vaikuttaa verensokeriisi ja silloin voi olla turvallista, että verensokerisi on hieman korkeammalla lähtökohtaisesti. Voi olla myös muita tilanteita, esimerkiksi tilanteet, jossa olet paineen alla, kuten kun olet tärkeässä kokouksessa tai menossa tenttiin. Se voi olla myös juhlatilanne, jossa saattaa olla tanssia ja alkoholia. Tai sinulla voi olla lapsi, joka yöpyy ystävien tai sukulaisten luona, ja silloin on myös turvallista, että verensokeri on lähtökohtaisesti hieman korkeampi. Kuten kuulet, kyse ei ole vain urheilutoiminnasta tai fyysisestä aktiivisuudesta, kuten kuulet, liikuntatila ei ole tarkoitettu vain urheiluun tai fyysisiin askareisiin, vaan kaikkiin tilanteisiin, joissa tunnet olosi turvalliseksi. Sillä, että verensokerisi on lähtökohtaisesti hieman korkeammalla, kun käynnistät liikuntatilan, pumppu pyrkii pitämään verensokerisi välillä 7,8–8,9 millimoleja per litra. Yleensä on niin, että kun olet fyysisesti aktiivinen, verensokerisi usein laskee, mutta voi myös olla tilanteita, joissa verensokerisi nousee. Tässä videossa en mene yksityiskohtiin siitä, mutta videon lopussa annan linkin, josta voit hakea tarkempaa tietoa fyysisestä aktiivisuudesta ja miten suunnittelet fyysistä aktiivisuutta tandempumpun kanssa. Kuten mainittu, kun käynnistät liikuntatilan, pumppu pyrkii pitämään verensokerisi välillä 7,8–8,9 millimoleja per litra ja haluan samalla muistuttaa, että on aina tärkeää muistaa, että nautit hiilihydraatteja eri aktiviteettien aikana. Hyvä vinkki liikuntatilan käyttöön on, että harkitset sen käynnistämistä 60–90 minuuttia ennen suunniteltua aktiviteettia. On joitakin erityistilanteita, joissa suosittelemme, että otat pumpun pois. Se voi olla urheilua, jossa on paljon kehokosketusta, kuten jalkapallo ja käsipallo, joissa suosittelemme, että otat pumpun pois ja että samassa yhteydessä pysäytät insuliinin annostelun. Monissa muissa tilanteissa on ihan hyvä, että pidät pumpun päällä. Annan hyvän vinkin siitä, että voi olla harkinnan arvoista antaa pumpun pyöriä liikuntatilalla 60–90 minuuttia suunnitellun aktiviteetin jälkeen. Ja jos sinulla on taipumusta mataliin verensokeriarvoihin, ehkä pari tuntia lisää. Jos sinulla on taipumusta yöllisiin mataliin verensokereihin, harkitse myös liikuntatilan käyttöä. Ehkä 2–3 tunnin pidennyksellä tai että sinulla olisi liikuntatila päällä koko yön. Tämä voisi olla myös esimerkiksi tilanne, jossa lapsi yöpyy ystävien tai sukulaisten luona tai olet juhlissa. Jos sinulla on unitila, jonka pitäisi olla päällä yön yli, mutta olet aktivoinut liikuntatilan, liikuntatila on se, joka ohjaa pumppuasi. Ja jos sitten käyt ja valitset, että liikuntatila pysäytetään yön aikana, pumppu rekisteröi itse, missä aikavälissä uniprofiilisi pitäisi olla aktiivinen ja käynnistää sen automaattisesti, jos se on tällä aikavälillä. Nyt jatkan kertomalla, kuinka käynnistät liikuntatilan, ja on 2 eri tapaa tehdä se. Mene pumpuusi ja avaa se koodilla 123. Mene asetuksiin ja etsi valikosta aktiivisuus. Valitse ylhäältä liikunta. Nyt on 2 eri tapaa käynnistää liikuntatilasi. Voit valita sen tästä ja painaa aloita. Näet välittömästi juoksuikonin ja palaat perusnäyttöön, jossa vasemmassa yläkulmassa näet juoksuikonin, joten tiedät, että liikuntatilasi on päällä.
Tätä tapaa käytetään tilanteissa, joissa et itse tiedä, kuinka kauan haluat pumpun olevan liikuntatilalla. Se voi olla esimerkiksi juhlatilanne tai lapsesi on yökylässä ystävien tai sukulaisten luona ja haluat, että liikuntatila on päällä pidempään. Tässä tilanteessa sinun pitää itse mennä ja pysäyttää liikuntatila, kun haluat sen pois päältä. Mene taas asetuksiin ja valitse aktiivisuus. Ja nyt näet liikunnan kohdalla oikeassa yläkulmassa punaisen ristin. Kun haluat pysäyttää liikuntatilan, painat punaista ristiä. Näet, että liikunta on pysähtynyt ja juoksuikoni vasemmassa yläkulmassa on kadonnut. Tämä on yksi tapa tehdä se. Kuten alussa mainitsin, hyvä vinkki voi olla aktivoida liikuntatila 60–90 minuuttia ennen aktiviteettia. Pitää pumppua päällä aktiviteetin aikana ja harkita, että pumpun liikuntatila pysyy päällä. 60–90 minuuttia harjoittelun jälkeen. Jos otamme esimerkiksi tilanteen, jossa haluat käynnistää liikuntatilan tuntia ennen suunniteltua aktiviteettiasi. Olet aktiivinen tunnin ajan ja haluat sen pyörivän 90 minuuttia suunnitellun aktiviteetin jälkeen. Se tarkoittaa, että haluat liikuntatilan olevan päällä 3 tuntia ja 30 minuuttia. Näytän sen nyt sinulle. Mene asetuksiin, valitse uudelleen aktiivisuus ja liikunta. Ja nyt näet, että alapuolella on kenttä, jossa lukee aseta ajastin. Valitse se. Ja nyt voit mennä kestokohtaan ja asettaa sen 3 tunniksi ja 30 minuutiksi, kuten tässä esimerkissä. Paina sinistä valintamerkkiä vahvistaaksesi ajastimen ja paina aloita. Nyt juoksuikoni näkyy vasemmassa yläkulmassa, mutta pumppu rekisteröi automaattisesti, että kun 3 tuntia ja 30 minuuttia on kulunut, se pysäyttää liikuntatilan itse. Voit asettaa ajastimen 30 minuutista enintään 8 tunnin ajanjaksoon. Tämä on siis toinen tapa, jolla voit käynnistää ja käyttää liikuntatilaa. Voit valita käyttää sitä ajastimen kanssa, tai voit vain painaa aloita, jos et ole varma, kuinka pitkäksi aikaa haluat liikuntatilan olevan päällä. Toivon, että tämä video antoi sinulle vinkkejä siihen, miten ja milloin voit käyttää liikuntatilaa. Toivon, että siitä on apua arjessasi.